No niin, tervetuloa tänne opetusvideon pariin. Tänään opetan, miten laitetaan sovelluksia tietokoneelle. Menette sinne nettisivulle, josta haluatte ladata tämän teidän sovelluksenne ja sitten klikkaatte siitä, mistä sen saa ladattua noin. Sitten se rupeaa täällä alalla tälleen lataamaan sitä pikkuhiljaa. Odotamme tässä hetken, että se saa ladattua. Noin, nyt se on ladattu. Noin. Sitten painetaan siitä. Se avaa meille tiedoston. Menette kansioon, josta sen voi. Sitten täältä etsimme tämän application. Tuossa lukee application. Painamme siitä run. Noin. Ja tässä on minun valitsemani sovellus. Minä vielä näytän kohta vielä, mitä sillä voi tehdä. Kiitos. No niin, tässä meillä on itse sovellus, kuten näitte aikaisemmin. Täällä on tällaisia Solid, Breathe, Spectrum ja Rainbow. Ja tämä sovellus liittyy minun näppäimistööni. Näin. Siinä on nyt Rainbow. Mutta tässä ylempänä tää Foreground Effects pistää tää Background Effects pois ja tää pistää päälle. Tää on ehkä se kaikista siisti, mikä mulla on tässä. Pistää sitten tuo Spectrography. Siitä pistää musiikki päälle.